Tervetuloa tutustumaan Vantaan Koiton 24,5 neliöiseen yksiöön. Otetaan tuosta olkkari-keittiöyhdistelmästä. Täällä on vesikiertoinen lattialämmitys, niin ei ole patterit viemässä seiniltä kalustetilaa. Olkkari näyttää tältä. Ja sitten keittiössä meillä on jääkaappi, jonka sisällä on pakastelokero, kalusteuuni, sitten on 2-levyinen liesi, astianpesukone ja paikka mikrolle. Näkymät tielle päin. Tässä on tällainen ranskalainen parveke. Ja sitten jos toisesta suunnasta olkkari näyttää tältä. Kurkataan vielä kylppäriä eteinen. Eteisessä on tosi hyvin kaappitilaa, siinä on 5 kaappia vierekkäin. Ja kylppäriin meille mahtuu tohon noin kokonainen pesutorni tarvittaessa. On peilikaappia, allaskaappia. Sitten on suihkuseinää tuossa noin, pönttö ja suihku tietysti. Taloyhtiön palveluista sen verran, että autopaikkoja on saatavilla tai mahdollista vuokrata saatavuuden mukaan. Mediamaksuun kuuluu taloyhtiön laajakaista. Taloyhtiöstä löytyy myös sauna ja lämpimät irtaimiston varastot jokaiselle asunnolle. Hei, jos kiinnostut asunnosta, niin käy ottaa hakemus meidän sivuilta asunnon alta, niin mä oon suhun sen jälkeen yhteydessä. Kiitos, moikka!